Jahans. Tähän on nyt sitten tultu. Se on Hidi ja Ledi vastakkain. Ja Ledihän se veti nyt pitemmän korren kokonaisvalotehon määrässä. Yhtä lailla kantava tuo O-laitti ei ole, se ei ihan niin pitkälle kanna, mutta leviempi valokuvio siinä on. Ja koko eros nyt huomaa on tämä valaisin osa. Mutta tässä nyt kun on tämä akku erikseensä, niin se nyt ei ihan vastaa sitten samaa asiaa. Mä nyt koitin tätä kämppää laittaa niin pimeäksi kuin mä saan, niin mä voin vähän tässä näyttää tässä sisällä. Kun eihän täällä pohjoisessa enää pimiä ole ja osittain se nyt sitten tietenkin on näitten syy. Heko. Joo, pistetään paikkaa pimeäksi. O-laitti on siinä. Pitäis olla nyt täydestä lehos. Siinä on kaikista pienin teho. Seuraava. Ja sitten täysteho. Ja tässähän nyt on sitten suunnilleen 400 lumenia enemmän kuin Polarioni sitten sitä rataa. Laitetaanpas tästä sitten Polarionia. Ja tämähän sitten joutuu lämpeämään jonkun aikaa. Ennen kuin tämä asettuu. Ai että se on ihana tämä ledi, kun se on laakista valamis. Ja mä en tiedä kuinka se näkyy nyt siinä kameralla, mutta värilämpötila on kyllä huomattavasti erilainen. Tämä Polarioni on aika paljon keltaisempaa. Ja tämä on ehkä enemmän sinertävän puolelle kuin valkoista. Ehkä aavistuksen. Voisi olla valkoistakin, mutta sanoisin, että vähän sinisen puolella. Se on ilkeä juttu nyt, kun on näitä kalliita lampuja hankkinut ja tämä on mennyt tähän pisteeseen. Ja kaiken kukkuraksi eihän tämä maksakaan paljon mun mielestä. Ainakaan jos Polarioniin vertaa. Lämpeähän tämä kyllä on aika rajusti kans, mutta on tässä kyllä aivan hillittömät jäähdytysrivakki. Tosi lämmintä on kyllä tässä. En mä nyt, tuolle pihallehan mä nyt en tätä ole päässyt käyttämään, kun et siellä mitään pimiä edes olekaan, niin millä sitä meet. Mutta se, mitä mä oon tässä nyt tätä hypistellyt, niin eihän mulla nyt tästä mitään pahaa sanottavaa ole. Ainoaksi miinukseksi voisin laittaa sen, että tälle voisi olla joku. Ei paljon olisi tarvinnut joku pieni jutka, mihinkä tämän olisi saanut vaikka sitten laittaa niin halutessaan. Täällä nyt on kiinnitys. Kyllä vaikka kameratelineeseen on, niin siihen on näppärä tietenkin itsekin tehdä joku systeemi. Eihän tämä tietenkin vähän tämän Polarionimiehen vähän hiljaiseksi vetää. Että nyt on kyllä. Nyt on vitsit vähissä. Voi. Joutuuko se tällaisen laittaa? Voi video.